Böö. Nyt on jännittävää tiedossa, nimittäin rouva Lohikäärmeeltä tuli viesti, että laitahan kamerat päälle, nyt tulee kovia autobisneksiä Lohikselta. Nyt alkoi vähän jännittää, että mistä tässä on oikein kysyä. Eiköhän me soiteta rouva Lohikselle videopuhelu. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Kierrätä autosi vastuullisesti. Lisätietoja ja viralliset vastaanottopisteet autokierrätys.fi. Oleellinen osa tämän videon onnistumista on Car Verticalin mainio autohistoriaraportti. Kato alennuskoodi BO tai linkki kuvauksesta. Hello. Hello. Niin mitäs, sulla on jotain autobisneksiä mielessä vai? On. No mitäs? Katos, kun minä olen kuullut, että autoilla voi tehdä paljon rahaa, niin nyt mulla on hyvä idea. Aha, okei. Mä oon ainakin todennut, että autoilla ei voi tehdä paljon rahaa, niin voi vaan hävitä paljon. Äläs nyt, sieltä on vielä sijoittanut oikealla tavalla. Mikä Mulla on on idea. suunnitelma? No, kato, nyt menet ja hankit mulle auton, joka on vähintään 10 vuotta vanha, just katsastettu mielellään tänään ja mahdollisimman halpa. Okei. Eikö Kolme asiaa. ole mitään muita speksejä? Eikö värikään? Eikö värilläkään ole väliä? Nyt ei ole värilläkään väliä. Anna mennä vaan. Okei. 3 asiaa, muistatko? Joo. No voisit sä nyt vähän avata tätä juttua, että mikä tässä on se business case? No kun minä luin, että sellaisia autoja voi romutella. Okei. Ai romutuspalkkio. Ai niin, okei, joo. Niin kuin sulla se auto on nyt sitä ikäluokkaa, että sen voisi romuttaa. Ei sitä romuteta, kun hankitaan joku romutusauto vai? Ei, ei ole niin vanha, ei herranjestas. Ei, Harri, sulla on niitä sen ikäisiä autoja, jotka vois romuttaa. Ei Että sä voit nyt valita. Ei romuteta. Sä voit valita. Sijoitat joko tallistas, tai sitten sä menet ja ostat semmoisen, kun minä sanoin, Okei. yli 10 vuotta vanha, just katsastettu ja tosi halpa. Selvä. Ja kulkee, pitää kulkea. Okei, no se voidaan sitten mieluummin kuin se Capri-romutus, niin mä hoidan sitten jonkun romun sulle. Hyvä, kiitos. Joo, mutta niin siis nyt näissä romutuspalkkioissa siis ilmeisesti pitää olla vuoden omistuksessa se auto ja sitten, mitähän siinä oli muuta? Olikohan siinä, että se pitää olla liikennekäytös vähintään 10 tai 12 kuukautta. Se ei vielä selvinnyt ja se voi vielä muuttua, mutta jos se on tosiaan just katsastettu, niin silloinhan se on vuoden päästä romutuskelpoinen. Eli Jep. sun nimi se pitää sitten hankkia ja Joo, kyllä. Mun nimi ja siinä ei ole mitään ongelmaa. Minä osaan ottaa kyllä autolle vakuutuksen. tai sitten et osaa. Ehkä mun pitää varmistaa, että sä varmasti otat sen vakuutuksen. Mutta sen takia se pitää olla katsastettu, ettei semmoiset vaativat asiat jää mun kontolle. Okei. Ja sitten minä ajan sen sinne romulaan. Okei. Minä haluan nähdä, kun se menee tälleen. Selvä. All right. No mutta tämähän on selkeä speksi sitten. Mä haluan tietysti varjella mun Capreja, niin hoidetaan sitten sulle joku romuauto. Joo, minä olen huomannut. Se haluttiin varjella. Joo. Mutta tämä on selvä tällä. Kiitos toimeksiannosta. Autojen Kiitos otto on näkemiin. iloni. Aivan. Heippa. No niin, heippa. No niin, tämähän on aika selkeä keissi sitten. Nyt lähdetään nettiautosta etsiä sitten just katsastettu, mahdollisimman halpa, mikä se 3 oli, ja yli 10 vuotta vanha auto. Helppoa kuin heinänteko. Niitä on varmaan ihan pilvin pimeä. Joo, itse asiassa ton toimeksiannon ja sitten tämän varsinaisen autonmetsästyksen ja oston välillä, niin tässä meni aika kauan aikaa. Mä oon siis useamman viikon kattelin näitä autoja. Nettiautosta on siis etsinyt näitä sellaisilla spekseillä, että mä oon laittanut täältä kaikki hakuehdot, sitten täältä valinnut
tieliikennekelpoinen ja katsastettu myöhemmin aina sitten se kuukausi, missä mennään ja sitten tämä vuosi, että se olisi niinku just katsastettu. Eli mä laitoin sitten tuossa syyskuu ja 25 ja sitten näillä hakuehdoilla. Sitten vaikka rouva sanoi siihen ne 3 kriteeriä sille autolle, että se pitää olla halpa, se pitää olla just katsastettu ja yli 10 vuotta vanha, niin mä lisään siihen vielä 2 lisää, eli mä haluan, että se ei ole kovin kaukana, kun mä sen joudun hakemaan kuitenkin, että se olisi niin kuin jonkun 200 kilometrin säteellä, ettei missään Rovaniemellä tai Karjalassa, jossa aika paljon olisi niitä autoja kyllä ollut. Ja sitten 5. kriteerinä, että se pitäisi olla aika pieni auto ihan sen takia, että jos se ei kestä sitä matkaa ja mä joudun hakemaan sen trailerilla, niin se mun traileri pystyy vetämään vaan sellaista, tai siihen mahtuu vaan sellainen 1400-1500 kiloinen auto kyytiin. Niin tässä oli nämä 5 kriteeriä sitten sen rouvan 3 kriteerin lisäksi. Mutta näillä kriteereillä, kun mä kattelin näitä halvimpia autoja täältä, niin kyllähän täällä niinku aina löytyi näitä halpoja, mutta sitten vaikka sä laitat ne katsastusehdot oikein, niin silti täällä on tällaisia autoja, joissa on just loppumassa katsastus. Et mä en ymmärrä, että eikö ne ihmiset osaa niinku käyttää tätä vai eikö ne halua osata käyttää, mutta nämä on kuitenkin aina katsottava sitten, että onko nämä autot niinku semmoisia kuin haluaisit, että se olisi just katsastettu. No tässä nyt esimerkiksi on tämä Fiesta. Tästä mä taisin itse asiassa katsoa myös ton Car Vertical raportin. Oliko tämäkin oli ihan mielenkiintoinen, tämä Megane, mutta sitten näissä oli jotain aina outoa. No tässä on pakoputki vuotaa ja vetari vähän ääntä. No vetariremontti ei kyllä kauheasti houkuttele. No niin, tässäkin on taas ajoaikaa 8.12 asti. Siis selvästi osa ihmisistä ymmärtää tuon katsastettu merkinnän niin, että on käytetty katsastuksessa, vaikka se ei olisi mennyt läpikään. Mutta että on haettu vikalista, niin sitten heidän mielestä se on katsastettu myöhemmin kuin se kuukausi, minkä sä oot laittanut siihen. Tuossa olisi aika helmi muuten tuommoinen 405 pösö. Tää on vähän liian hyvä. 30 000 kilometriä sitten tehty koneremontti. 327 000. Tollainen olisi kyllä kiva vuodeksi, mutta ei tuollaista raaskisi sitten kyllä rutata. Mutta sitten mä löysin täältä. Mulla ei nyt enää sitä ilmoitusta tietysti ole jäljellä. Mulla on täällä kuvia siitä ilmoituksesta. Sitten mä löysin tällaisen Daewoo Kaloksen 6500 hintapyyntiä. Tässä kyllä natsas kaikki, koska se oli just katsastettu edellisenä päivänä, kun mä tätä aloin etsimään siellä. Mä itse asiassa olin siellä Levillä just silloin ja rupesin katsoa, että löytyisiköhän tänään jotain ja yllätys, Daewoo Kalos katsastettu edellisenä päivänä ja vielä oli sitä seuraavaa päivääkin jäljellä. Tämä lukee, että ajoaikaa 6.10.26 asti, eli se oli just katsastettu. Eli tasan, jos mä sinä päivänä ostaisin sen, niin sitten meillä olisi se vuosi siinä aikaa, omistusta ja ajoaikaa. No sitten mä soitin tälle myyjälle, mutta hän ei nyt sitten halunnut olla itse videolla. Kysyin kyllä häneltä, että voitaisiko kuvata, tai kyllä mä sen kuvasin, mutta mä en voi muuta kuin näyttää kuvanauhaa. Mutta kumminkin, jos katsotaan speksejä, niin 131 000 kilometriä vaan ajettu. 2004 vuosimallia, etuveto, metallihohto hopea. Ja kuvissakin se näytti suht siistiltä. Onhan siellä nyt jotain ruosteita, mutta ei mitään pahempaa. Huoltokirjakin oli. Ja sitten täällä näyttäisi, että täällä on tehty jopa väliöljyvaihtoja tuossa varsinaisten öljyvaihtojen välissä, koska täällä on ajettu aika hitaasti tai vähän vuosittain. Niin siinä on tehty niinku parin vuoden välein kuitenkin öljynvaihtoa. Että varmaan vaikuttaisi, että pitää paikka. Sieltä on siis Ruotsiin myyty uutena tämä auto, että sitten se on tullut jossain vaiheessa Suomeen. Ja sisusta näytti myös todella siistiltä, ei ainakaan näy mitään hometta. Lattiamatotkin on tosi siistit, varmaan uudet matot on siinä. Tässä on lisää huolto-ohjekirjaa, siellä on 90 vaihdettu jakopää ja vesipumppu. No sitten sen jälkeen varmaan ei olekaan tehty mitään sitten 105 000 kilometrin jälkeen. 72 hevosvoimaakin, ettei nyt ihan mopo kuitenkaan. Autossa välillä syttyy moottorin vikavalio, testeri ilmoittaa EGR-vikaa ja laitettu uusi, mutta ei vaikuta ajoon. Eikä palaneet leiman aikana.
joten merkintöjä ei merkintöjä. Bensamittari ei toimi, mutta valo toimii jokapäiväisestä ajosta. No sitten mä tietysti menin ottaa Car Vertical raportin tästä, koska mä halusin varmistua, että tämä on suht rehellinen auto. Ja no, ei se nyt ihan vihreätä näyttänyt. Täällä on rekisteröinti ja oikeudellisen tilan tarkastus. Viimeinen katsastus hylätty. Mutta tämä on nyt ilmeisesti ollut vähän myöhässä tämä tieto täällä Car Vertical, koska se oli just edellispäivänä katsastettu, että se ei varmaan sitten ihan päivity. Mutta sitten täällä oli myös joku vahinkohomma, että se on ollut jossain kolarissa, mutta muuten näyttää vihreätä, ei ole ollut missään kaupallisessa käytössä, eikä ole varastettu. Ja matkamittarin lukemakin vaikuttaa hyvin loogiselta, että siinä ei ole tapahtunut mitään mulkkauksia. Ja aika pienellä ajomäärällä ollut toi 200 kilometriä kuukaudessa. No toi oli siis toi katsastustieto, mutta luotin kuitenkin sitten sen verran tuohon ilmoitukseen, että soitin. Ja tähän antaa myös tämä Car Vertical tällaisen markkinahintahistorian, että millä hintaa niitä on myyty. Eli nythän silloin oli sitten 6500 pyyntiä, eli jopa niin kuin ihan tuolla alapäässä, ettei ainakaan kalleimmasta päästä ollut tämä auto. Ja täältä löytyy myös Car Verticalista tällainen aikajaana, mistä löytyy kaikki nämä omistusoikeudet ja vakuutukset ja katsastukset. Ja tämä on mun mielestä aika hyvä, että se on muutaman kerran hylätty tämän historiansa aikana katsastuksessa. Tuossa on ollut vahinko 22, eli jotain pusua se on saanut. Sitten on 23 hylätty, 24 hylätty, oli myytävänä 24 ja sitten viimeinen oli hylätty katsastuksessa, mutta se on nyt kuitenkin taas katsastettu. Täytyy kyllä sanoa, että tuo Car Vertical on kyllä todella hyvä ja palvelu sillä saa niin kuin mielenrauhan, kun tällaisia käytettyjä autoja ostaa. Että suosittelen käyttämään Car Verticalia. Tämä on siis kaupallinen yhteistyö Car Verticalin kanssa ja kun käytät BO 3B ja 3O:ta koodia, niin saat 20% alennusta noista raporteista. Ja tälleen kun niitä useampia autovaihtoehtoja on, niin niillä on tällainen Car Verticalin tällainen useamman raportin tarjouspaketti, niin kannattaa tarttua semmoiseen. Voi vitsi, kun olisi ollut tällainen palvelu niin kuin silloin nuorempana, kun enemmän näitä autoja osti, niin kyllä olisi ollut tarpeeseen. Nimittäin kyllä tämä saa sellaisen tietopaketin, että ei ole mistään muualta voi saada tätä samanlaista historiaa edes siltä edelliseltä omistajalta. Jos ei se nyt ihan uudesta asti ole, niin kuten harvoin on, niin mistä muualta sä saat tämmöisen koko auton historian kuin Car Verticalista. Käy kattoo myös tuosta alhaalta tuo suora linkki, jos et halua kirjoittaa boota, niin tuossa on suora linkki siihen tarjoukseen. No mä nyt sitten soitin myyjälle ja aika pian sitten tarjosin hänelle, kun kuuntelin, että tässä on 2 renkaat ja pitäisi olla luotettava peli eikä ole hometta, että viittii ajaa Vantaalle asti. Mä tarjosin hinnaksi sitten siitä 500 ja myyjä tarttui heti tarjoukseen. Mä sanoin, että tehdään sitten heti kaupat, että mun pitää saada tänään tää kilpi rouvan nimi. Ja niin sitten tehtiin, pistin MobilePayllä 500 € menemään ja sanoin vielä myyjälle, että toivottavasti sä oot nyt luotettava myyjä, koska mä nyt ostan vähän niin kuin siansäkissä tässä. Ja myyjä tietysti vakuutteli ja lupasi vielä tuoda autonkin sitten sinne tyttärelle Hervantaan. Ja raha vaihtoi sitten omistajaa ja sitten pari päivää myöhemmin sitten keskiviikkona niin auto sitten tuli sinne Hervantaan. Ja mennäs katsoa miltä se sitten näytti, kun tytär pääsi sitten katsomaan, että miltä se oikeasti näyttää ja lähtikö se edes käyntiin. No niin, nyt meidän auto on saapunut Tampereelle Vilman käsiin, niin sä oot nyt ottanut sen vastaan siellä, kun asut siellä pääkallopaikalla, niin miltä se meidän kalossi nyt näyttää? Niin, tässä se on. Onko lommoja? No, täällä on vähän tämmöistä ja sitten vähän ruostetta löytyy Joo. tuolta. Tossa on pientä lommoa ja mikä tää merkki oikein on? Daewoo. Daewoo. Okei. Se on vähän erikoisempi. Tuolta löytyy myös vähän ruostetta sekä tuolta. Joo, kuuluu asiaan. Ja onko alumiinivanteet, näenkö oikein? Saatat nähdä.
Oi. Tää oli oikein helmi. No, mitäs siellä No sisällä sitten? No niin, katsotaan jos mä osaan avata. Ei ole kaukosäädintä ilmeisesti. Niin. Nyt ne meni lukkoon. Nyt ne on auki. No niin. Mikä on semmoinen yleisfiilis siellä? No, täällä on tämmönen Wunderbaumin sekä tupakan tuoksu. Okei, selvä. Joo. Vähän on muuten tuulilasissa valkeamaa. Joo. Mutta se on mennyt just katsastuksesta läpi, Joo. mutta ei ole hometta vai? No en mä ainakaan näe. Ei ilmeisesti. Okei. No sittenhän siihen voisi tehdä sellaisen ionisoinnin tuohon. Saisi sen ehkä sen tupakahajun pois. No kokeiles lähteekö se käyntiin? No kokeillaan, soita kun mä löydän tätä penkkiä, jos mä osaan. No niin. Ai niin, tässä pitää painaa kytkintäkin. Niin, muista nyt miten ajetaan manuaaliautolla. Yritän. No, sitten. Siis onko se nyt käynnissä? No, niin joo, en mä varma. Niin joo, se pitää käynnistää, kun tämä ei ole sähköauto. No niin, nyt sen pitäisi olla käynnissä. Onko siinä kierroslukumittari? Ei. Okei, mutta kuulet sä, että se on käynnissä kuitenkin? Joo. Mutta mä en ole nyt varma, onko se pakituksella. Joo, se toimii. Meni vaihteet silmään ja... Ainakin mä osaan vähän pakittaa sillä. No meneekö ykkönenkin päälle vielä? Täällä huurustuu. Mitenköhän mä saan sen korjattua? Pistä lämmitystä tuulilasille tai puhallusta. Mutta ainakin se siis liikkuu omin voimiin ja ei kuulu mitään kauheita ääniä. Voiko sä nyt ajaa takaisin siihen ruutuun ja sitten jättää sen käyntiin ja mennä vähän kuuntelemaan sinne ulos, että kuuluuko miltä se kuulostaa? Mikä tuo ilme oli? Mä en saa sitä enää eteenpäin. Voi ei. Nyt siellä kävelee ihminen. Sait sä nyt sen vaihteen päälle? En. No niin, nyt se liikkuu. Hyvä. Joo. Nyt laitat vapaalle ja käsijarru päälle ja sitten menet sinne ulos kuuntelee, miltä se kuulostaa. Joo. Pientä jotain, se niinku... Ei ole ihan tasainen käynti vai? Ei ihan. Ei kuulu yhtään tässä. Siinä on niin hyvät vaimennukset sun puhelimessa. Kuuluuko? Vähän heijaa, joo. Okei, eli todella helmi on nyt ilmeisesti löytynyt. Kyllä. Tuntuuko susta sille, että sä uskaltaisit lähteä ajaa tuolla Tampereen keskustaan? No en mä osaa ajaa tällä. Ehkä se on ihan hyvä. Mutta jos mä osaisin, niin kyllä mä sitten. All right. No mut mä tuun hakemaan sen varmaan sitten ensi viikolla. No niin, hyvä. Katsotaan mitä sille voi tehdä. Mutta sä voit sitä käyttää, jos sä haluat, mutta omalla vastuulla. Joo. On siinä Pitäisi vakuutus ehkä kuitenkin. harjoitella. Niin. Että kyllä mä Prismas voisin mennä käymään. Joo, mutta muista sit lukita, ettei kukaan rosvo vie meidän uutta kalossia. Joo. Muistan. Käy vielä vähän kuvaa ulkoapäin, voit sammuttaa sen. Joo. Onko se nyt sellaisessa paikkaa, että se voi seistä siellä? Joo, voi. On se hieno peli. Kyllä meillä tulee olemaan varmasti ikimuistoinen vuosi Kalossin kanssa. No mutta kokeile vielä, että ovet menee lukkoon, niin sit kun sä oot laittanut ne avaimet, niin kokeile vielä. Joo, mulla on vielä mun sateenvarjo tuolla sisällä. Joo. No mutta ei sit muuta. Kiitos tästä vastaanotosta Kiitos. ja koeajosta. 3 metrin koeajo. Joo. No niin, nyt katsotaan, että kyllä ne on lukossa. Katsotaan myös vielä. Mä en tiedä, miten tää takakontti aukeaa.
Oliko siellä ne renkaat sisällä? En mä tiedä. Kurkkaas. Toiset renkaat pitäisi olla vielä. Mä Kato, en osaa avata. kato takaovesta, eikö niin näkyy sieltä? No tässä on tämmönen jutska päällä. Ihan kun ne ei olisi siellä. Mä en saa nähtyä sinne. No, katopas vielä, saat sä sen luukun auki sieltä jostain. Musta se vaikutti vähän siltä, että se on vähän rikkinäinen tää. Onko siellä joku nappula? No siinä ehkä joku liikkuu vähän sen. Niinku, siinä ei oikein ole mitään, mitä saisi niinku painetta. Okei, no koita katsoa sieltä hattuhyllyn välistä, että onko siellä niitä renkaat, niin mä voin sitten reklamoida myyjää. No kato se sillä kameralla. No Onko ei siellä ole mitään? kyllä, ei ole. Okei. Täytyy soitella myyjälle. Katsotaan, onko vielä puhelin käytössä. Joo. No mut hei, kiitos tästä. Joo. Heippa. Kiitos. Heippa. Semmonen sikasäkissä ostos. Ei tainnut ehkä tulla ihan priimaa, mutta ehkä se nyt välttää. Olisi ne kiva saada ne talvirenkaat, koska sit saattaisi kuitenkin tästä talvellakin tarvii vähän niinku sellaisena pelastusveneen. Mut käy kommentoimassa, oliko tää nyt ihan hölmö juttu. Oli se varmaan. Käy tykkää videosta mut käy tilaa myös kanava ja seuraavalla videolla mennään sitten hakee toi auto ja katsotaan sitten, kuulostellaan vähän tarkemmin, että pääseekö sillä sitten Tampereelta Vantaan. Palataan seuraavalla videolla. Pöi pöi! Hirveä haju. Siellä on tupakoitu. Sinä ajat kyllä sen Vantaalle. Arvasin tämä. Jarrukin tuntuu toimiva. Ehkä ei sittenkään. Pienikin epätasaisuus, niin tämä auto lähtee menee ihan mihin suuntaan sattuu. Nyt mä taisin muuten valita väärän auton, kun ei ole penkin lämmitystä. Nyt syttyy ABS-merkkivalo. Naksuu vaan, ei oikein mene gasoliini sisään. Tällaisia pääsiäis monia sitten. Ei mene nyt ihan kuin Strömsössä, nimittäin toi vuotaa toi bensatankki jotenkin tai se letku. 500 € ei saa ihan niinku sellaista toimivaa autoa. Se on aikamoinen lätäkkä. Siis kuseeksi sieltä koko ajan.